Ilmast reisilaeva Victoria Partale. Järgneb teadaanne ohutusest reisijatele. Häiresignaal koosneb 7 lühikesest... Mukavaa matkaa Helsinkiin. Seda signaali antakse laeva häirekelladega. Kuuldes signaali Se oli se karaoke-isäntä, se joka äsken Vai oli. hypätäänkö me kastaan? Ei. Se oli se isäntä tuossa äsken, mikä oli eilenkin, joka oli eilen kun tultiin. Meinaatko tässä taksissa vielä? Kato, kun me rakennetaan sitten äidin luona tänään, niin kato me... Mäkin laittaa omansa reppuun. Niin, Ja minä laitan omani matkalaukkuun. niin. Ei mulla ei mahu millään. Ei kato, kun me rakennetaan kaikki muutenkin kato muodollisuudet, niin sitten voidaan samalla katsoa, että mitkä on kenenkin kato omaisuutta. Ei täällä aleta katsoa sitten vasta, kun päästään Lahteen ja äidille. Kun tässä täytyy se laiva... Ei teillä paljon ole tossa kuule. No ei, mutta täytyy kato, kun... Kenet on iso? Mun. Pitää päästä laivasta ulos ja siinä ei kato niin vasta kotona sitten. Ruukataan tarjota talolla. Mä oon altanut hyviä. En mä viittaa. Oliko susta pitää juoksua? Häh? Mulla on nyt puolitoispurkkiä sitä valion sitä. Mä otin tän autoon varten. Joo, yrttijuttua, juustoa, sellaista niinku pehmeitä ihan mitä se on. Ei tää Victoria... Tästä saa pantin. Tuolla lukee pantillinen pullo. Victoria ei lähtenyt mun 30 matkalla kuin vasta puolelta. Nyt kato, joku on jäänyt laivasta. Et varmaan ei oo kaikki ehtinyt laivaan. Tästähän voi... Nää on nyt pirun hyviä. Jumalauta, kun pikku haarukalla vaan pistelee suuhun. Tästähän voisi ihan kysyä yhtiöltä, että onko Ne on niin helvetin hyviä, mutta ne on niin suolaisia. Tästähän voi kysyä yhtiöltä, että onko se lupa lähteä ennen aikojaan, jos Ei puhuu. lähtenyt kuin minuuttiin. No joo, mutta on se Se on kuin... sinne ja tänne. No joo. Minuutissa et kerkiä mitään. No ei, mutta jos on lähtöaika puolelta, niin sitten... Täällä voi kello olla jo puoli. No joo, mutta ei se laivalla ollut puoli, kun kännykät ja nämä älykellot oli vielä 29. Se on kato kuitenkin tämä, että sitten kato kun voi olla, no en nyt sano mitään, vielä suuni kiinni. Niin ei saa heittää mereen tupakantumpeja. Nyt se talliina näkyy, se lähtee taakse. Ranskan Riviera jää sinne. Tekee näin. Niin tekee jo, mä huomaan, kato kun ollaan lähdössä. Ne kääntyy. Kiva tää matka on ollut kyllä, että ei se mitään ollut sitten. Nyt loppuu suklaasyönti. No nyt ei kyllä, joo ei yhtään, nyt pannaan tiukat linjat käyttöön. Teki kun käytte molemmat samalla salilla, niin nyt loppuu sit helpottelu. Nyt panette tiukan käyttöön linjan. Suklaa on ihanaa, mä tykkään suklaasta, mutta mä oon nyt päättänyt, että en syö suklaata nyt, niin mä en syö. Jouluna tuli syötyä niin liikaa. Follow the lighted green stripe and pointed arrows that will lead you to the nearest exit. Follow the instructions given by the crew. Finally, a few words about fire safety on board. Never smoke. Katsotaan tää lähtö, niin voidaan asti mennä sinne karaokepubiin. Specially designated area. Ai niin kuin mulla on tämäkin täällä. Or throw a cigarette overboard. Wind can carry it back on board again. Do not throw cigarette butts into waste paper baskets. Nyt me liikutaan satama-altaassa kohti Helsinkiä. Käännytään. Käännytään, niin. If you want more information about Sinne the jää ship's life-saving vilukeskukset. Talle virukeskukset ja sädämarketit ja ylenemistet ja mitä ne oli, ylemistet ja virukeskukset ja sitten noi sikupillit ja Kylläpä oli hyvä. kyllä oli hyvä niin kun kohta ne kuuluttaa sen, että käyttäkö lapsia ne ilman valvontaa. No niin, kiitos.
Terve tulemasta. Helsingin satamassa kello 16. Niin saapumme Helsinkiin kello 16. Reisiajalla on autotekin viipyminen. Auto, 100 grammassa on Hei, 360 kaloria. niin autokannella on viipyminen kielletty. Älkää jättäkö lapsianne ilman valvontaa. Kapteeni toivottaa teille viihtyisää matkaa. Hyvät matkustajat, tervetuloa laivalle MS Victoria. Saapumme Helsingin satamaan kello 16.00. No niin, kiitos. Muistutamme, että oleskelu laivan autokannella on matkan aikana kielletty. Tupakointi on sallittu vain siihen tarkoitetussa paikoissa ulkokannella. Huomio vanhemmat, älkää jättäkö lapsia ilman valvontaa. Kapteeni miehistöineen toivottaa teille viihtyisää merimatkaa. Dear passengers, welcome on board MS Victoria. We will arrive at the port of Helsinki at 4 p.m. We would like to remind you that it is strictly prohibited to stay on the cargo. Siellä on kato joulukuusi satamassa. Smoking is only allowed in permitted Lyödäänkö areas tää of the 3? open deck. Ei siellä. Ei, kiitos. Lakua ei käy mulle. Nostattaa verenpainetta. On täällä näitäkin. Mut diabetikoille ei käy. Ootko koskaan ottanut verenpaineita? Hei?